Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailujen pariin. Asadi, muista lyödä sitä, kuka sieltä tulee sieltä takaa. Jatketaan meidän matkaa Rifteni. Jetter haluaa lastenpeli, mihin menee hermo, niin Krää 4 on 106% odottaa. Niin Krää 4 106% odottaa. Voin luvata, että on vaikeampi kuin Borne, Kalsares ja Gun Only. Siis mun täytyy sanoa, että kyllä, että siis Insane Trilogy jäi kesken. Se oli aivan vitun liian vaikea peli mulle. Tuntuu tosi typerältä, koska on niin, termeissä lastenpeli, mutta siis sehän oli ihan naurettavan vaikea. Ei sen ollut mitään järkeä. Returnali kiinnostaa, joo. Siinä on kans sellainen niin kuin tosi gameplay edellä menevä videopeli. Ja vaikka siis se tarinakin vaikuttaa mielenkiintoiselta, että mikä se luuppi on ja siinä, mitä vähän trailereista nähnyt, niin sellaista kivaa henkilökohtaista flashbackia kans sillä hahmolla. Että se on silleen ihan mielenkiintoisen oloinen, mutta joo, Returnali kyllä kiinnostelee kovasti. Spider-Man on helvetin hauska. Siis mä huomasin, että mä vaan käytin aikaa siinä siihen, että mä svengailin pitkin kaupunkiin tekemättä yhtään mitään. Se oli vaan niin kuin hirveän hauska. Kun me pelattiin ykkönen läpi, niin me koitettiin kakkosta ja se oli ihan saatana yhtä vaikea kyllä. Ihan yhtä vaikea oli. Ainakin mulle. Ja pelaa sitä Stardew Valleyta, se on hyvä mielen peli. Siinä voi vaan deittailla kuulla ja käydä vähän kalassa ja käydä louhimassa ja miettiä, että mikä on tämän korporaatiosivan tarkoitus, minkä takia on tullut tänne pieneen kylään. ABC parkkeerattu siihen, kun meidän Shell Simpukan vierä ja Shell Simpukalta lähti asiakkaat. ABC:llä on halvemmat hinnat. Krän on pelannut PS1 läpi, se on joku Cortex tai Cortex, isopäinen vihu, aika vähän siitä muista. Joo, eikö se ole aika lailla vissi ehkä kaikista. Mut Ratchet & Clank on, siinä on yksi, mitä mä suosittelen jättää kans pleikkarille. Se Ratchet & Clank, se on helvetin hauska. Siinä on paljon aseita ja paljon toimintaa ja tasoloikkaa ja tota, se oli hauska. Mä haluaisin pelata sen, jäi kesken. Mä haluaisin pelata sen läpi kanssa jossain. Roguelike tausta, ei oo oikee, ei. Mä en hirveen roguelikee, tai laittee kumpiikaan, niin en oikein tykkää. Mä arvostan niitä kyllä niinku peleinä, esim. Just joku Hadeskin, niin eikö sulla Hades, joo. Niin sehän on oikeesti vissi ihan helvetin hyvä peli, mutta genrenä vaan ei oikein itteen kolaa. Painin kun Faisakki joskus koittanut pelata, ja siinä kans niinku tiedostan sen, että se on kontrolleista ja kaikesta lähtien ihan törkeä hyvä peli, mutta se ei oo vaan mua varten. Fast Travel on varmaan yksi käyttämättömmistä toiminnoista Spider-Man-pelissä. Aina mieluummin swinga. Jep, joo. Siis, ja sehän on hirveän hauska se, että niin kun Fast Travelillähän siinä on just niitä välianimaatioita, kun se menee sillä metrolla ja joku tyyli nukkuu se olkapäätä ja välillä se lukee jotain sarjakuvaa siinä. Ja, se on hirveän hauska, että siihenkin Fast Traveliin on tehty niitä. Ilmeisesti Pleikka Vitosan ne Fast Travelit välianimaatiot on vähän turhia, koska niitä ei kerkeä näkemään, mutta mut joo, siinä hirveän vähän tuli sitten fast travelettyä kuitenkaan, koska se oli vaan niinku superhauskaa mennä siellä pitkin tota noin kylää. Me tullaan taas aamu 4. Mikä juttu, että mä tullaan aina... You cannot sit while in combat! Halo? Mitä helvettiä? Mä voin odottaa, mutta mä en voi istua. Taistelussa voi odottaa, mutta taistelussa ei ikinä voi istua. Se on sellainen muistisääntö kaikille. Joo, se on Rokualaikki kans, joo. Mä tiedän sen, mutta lähinnä siinä kans se, että suomalainen studio ja visuaalisesti kivan näköinen, koska siis mä oon vähän tällainen triple A-pelle. Kinostaa vaan kaikki tällaiset hyvännäköiset videopelit. Well done. Your continued efforts have been of great benefit to the people of Earth. Yeah. Allow me to present you with this compensation for your selfless efforts. Oho. Hunting Bow of Fear. Jaa. Good journey to you. Se on varmaan joku, niin siis sehän on Hunting Bow. Sehän on varmaan ihan hirveä huono. 14 damage. Creatures and people up to level 10 flee from...
kombat 30 sekkaa, mutta tossakin olisi tainnut oikeasti olemaan käteen. 19, ei. Joo, se on jäänyt tappeleen, mutta onneksi tuli messiin kuitenkin. Welcome to Mistvale Keep. Hyvä, että sä oot kun... Voinko me jutella? Ei. Let's go. No, come to gloat, have we? To poke fun at the Jarl's youngest son? Halo? En. Mä haluan vaan pois täältä. Out of my way. The Jarl has no time for idle conversation. Tuutte mun edessä. I can feel you laughing behind my... En mä haluan päästä pois täältä, lopettakaa nyt. If this isn't about official city business... I'm dead. I presume you have something important to say. All of this just works. Mitäs me tehdään sitten? Me saatiin tuo valmiiksi. Kolme flawless ametystiä. Joo, kyllä. Deliver mead to Wilhelm to show meadin. Tuo voisi ehkä, jos me mennään... Se Windhelm on helvetin kaukana. Eikö Wilhelm? To Wilhelm or show mead to Indaren. Deliver to purchase agreement Klepper Markart. Speak to Saphira about such debt. Amaran's family sorting. Redoran retreat, okei. Okay. Danish about the Gildergreen. Tämähän on mun mielestä vaikea kans, koska teillä on niitä metsätyyppejä. Ne on hirveän vaikea. Speak with the liberal, ei. Investigate the bars, ei. Ei. Aventus, ei. Ei vielä ainakaan. Kill the banditly, ei. Joint, ei. Tota noin. Pitäisikö me mihin tää vie? Show on map. Hei, tämähän on... Oho. Millä napilla? Okei, vastilla. Niin siis sehän on tänne. Okei, siis mikä tää on? Show meet to Indarun. Deliver meet to Wilhelm. Kumpi me halutaan tehdä? Viedäänkö me se viini tai sima sille vai näytäänkö me sellaisikin tälle tyypille? Kaikki Ratchet & Clankkeen pelejä, paitsi Goof. Voi jumala. Your hands only. Mikä minkä santaa meillä? Let's see here. Looks like that's it. Got to go. Thanks. Hirveen kiva, kun se ei niinku kertonut edes mikä se on. Nyt me otan täältä satanan paskasta inventoristetti, jota okei. Okay. Chatti muistaa mitä me ollaan. Dinner invitation, pakko olla tää. Mavener, you have been cordially invited to dinner and drinks in Blood Chill Manor. Nyt kuulostaa vähän pahalta. Jos joku kutsuu tätä Blood Chill Manoriin, älkää missään nimessä mennä. As an honored guest, you are encouraged to come early and mingle with the other attendees. When you are ready to feast, ask the house waiter for a menu and he will let you in the banquet hall. The finest and most delectable dishes will be on display. That we need to appetize. Everyone's ready. Everyone is ready and seated. A full course awaits. Come for dinner, stay for the drinks. Tää kuulostaa nyt joltain niinku... Jos prikka näitä just niitä, ne on siis törkeen ikäviä. Tää kuulostaa joltain vampyyrijutulta kyllä nyt. Joo, jep, jep, mä olin justkaan vampyyrijuttu. Tule tänne syömään ja juomaan. Ja ole itse pääruoka. Sorry. Nothing. Ei sit mitään. Vähän rupes kiinnostaan kyllä. Mutta mä menen kattoo, mä otan tähän tallennukseen, mä katsoin, mitä tää... Syödään tänne, että... Lailee kyllä paljon lakia jakele, kun Thieves Guild muisee sen kellarisi, jep, joo, ei hirveän paljon. Indaren. Tää keskustelu käydään täällä? You run the Blackbriar meadery. Maven Blackbriar wants me to keep the mead flowing, and that's what I aim to do, despite all these ways of good for nothings that work for us. Menes... Ever since I took over as a foreman, production of our mead has never been more profitable. And if the meadery is profitable, I'll get rich. Get the picture? All of this just works. Did you know Romulan is scheming from the meadery? Aye. I suspected as much, but I've never been able to catch that little sneak with proof. He gave me this keg to the... Mut jos me ollaan ite vähän sneaky, niin eikö meidän pitäis periaatteessa silloin viedä se...
sinne. That fetcher. I gave him the same keg just this morning and told him to store in the cellars. Oh, he'll rot in prison for this one. I promise. Ja halusiko Jankalla mennä tuollaiseen veret hyytäyttävää. Take this as a bit of a reward for nabbing our little thief. Hei, kuulkaas, me tehdään tää toinen puoli. Ei tehäkään, kun saatiin Flawless ametysti, sehän liittyy sen tehtävä. Mitä helvettiä? Mutta jos mulla on itse vähän sneakia, tiifiä, darkki, niin eikö meidän pitäisi silloin tota noin... Kun me ollaan vähän... Niin, ei me snitch mun mielestä ollut. Evelle kanssa tervehdys, ei. Ja Nikodemokselle kanssa morot sinne. Moi moi, moi moi. Joo, siis rätsettejä löytyy tosi paljon kyllä. Mä kuulkaas uskon, että me tehdään se, että me viedään tuo sinne, minne pitääkin viedä. Tuotin jostain popcornikone. Nyt pitää sit varmaan ostaa maissia ja voida tulevassa kerran käyttö. Tulee sellainen innostuminen siitä ja joka päivä. No kai sitä voisi yhdet popcornit heittää. Yhdet popparit heittää tulille. Hei, koska muuten Matrix tulee teatteri? Eikö se tule nyt tänään tai huomenna? Onko se 22 mun mielestä? Onko? Kato Ehville kanssa tervehdys taas. Niin, Ehville sanoi jollekin toiselle, että hello. Niin se sanoi sille aivan jo. I get it. Now I get it. Mä haluaisin mennä katsoa sen kartanon homman, mutta musta tuntuu, että se on ehkä vähän liika vaikea meille, mutta... Mä oon muuten ihan väärällä. Aivan helvetin väärällä ovella. Iversteadiä. Me voidaan kiertää täältä. Hei, Tsemi sen Dark Souls 3. Oliko sulla... Saiko sä sen... Sori, kun mä nyt pitkitän sun lähtöä. Mutta saiko sä sen Abyssin hoidettua, vai onko se sulla vielä edessä? Vielä edessä. Mutta Tsemi sinne hirveästi. Kiva, kun oli pyörähtää. Nice. Ei muuta kuin seuraavaa. Seuraavaa vaan sitten, kuulepas. Onko meillä on? Sitten kun löydettäisiin vielä joku selkeät reitit. Jos me täältä kierretään tyylin tonne tiellä, niin me ollaan sitten... Halo? Mitäkään mä voin päästä eteenpäin? En voi päästä eteenpäin. Mä tiedän, että yleensä mun puhuminen artikulaatio on silleen niin kuin 3/5 tai 2/5, mutta nyt se on kyllä jotain 1.5/5 niin kuin maksimissaan. Mä tänään en tota noin niin. Erosin just kirkosta, let's go! Noksusta tuli ateisti. Ei mun mielestä siis kirkko ei millään tapaa liity uskonto. Kirkko on sellainen kaupallinen kakka. Voi uskoa, vaikka ei liity kirkko. Ja usko on tosi henkilökohtainen, se on niin monisyinen juttu kuitenkin, tai monitasoinen. Niin. Näin. Kaikki verorahat voi lähettää Merkurille, jep. Merkurlisveroa. Rupaa tota näin. 2 metriä siitä eteenpäin vastaan tuli Skeletoni sen päivän sessio ja esiin. Onko nää vihamielisiä? Faldar tuu. Älkää! Mitään helvettiä! Mitä nyt? Älä mene sinne! Tää on ansa. Enkö mä sanonut, että meidän pitää kerätä nuolia? Mitä nuolia on? Iron. Ei. Lähdetään pois. Ei meidän tarvi. Meidän ei tarvi. Joo, uskoasiahan se on, mitä uskosta tykkää. Myöhästyn koulusta Tedin nerouden takia. Lataisin Anniversary Edition illalla, niin... Vittu. Mitä? Anniversaarisen illalla niin ei meinannut aamulla herätä.
mutta mitä ihminen ei uhraisi Tedin nerouden eteen, se on juurikin näin. Silloin tällöin kannattaa antaa pikkasen Tedille, niin mä tykkään meidän synkronoidusta. Se on oikeastaan thrilleristä. Mut nyt et mene sinne! Pitäisikö me vaan ampua tuota naamaa? Paljon on nuoli? 7. Tämähän nyt ei todennäköisesti riitä mitenkään. No ei mitenkään. Mut se ei nähnyt vaan kuitenkaan. Se on niinku about parasta. Fuck! Viuhahti vaan se kalju yli tosta. Joo. Se ei vieläkään tiedä, että mä oon täällä. Olisi hirveen kivaa, että tuo elää nyt jää vitu hitboxi. Nuoleja ilmas kiinni vaan. Varmaan se sillä vikalla tajus kattoo sitä tänne, mutta se ei vieläkään nähnyt mua. Oh, eikö meillä ole mitään muuta nuoli? Sillä on niin vähän helttiä, että siis yksi nuoli riittäisi. Eikö sullakaan nuoli? Can I help you? Trade you with something. It's the least I can do. You are tired, todellakin. Hei. Lead on then. Mitäs mä annan sen sulle sen? Give them the dogs, boys! Oli kakka. Hyvä. Noin, otat sen siitä. Ni käytät niitten aseita niitä itseään vastaan. Mihin se meni? Ei kannata... Älä tuu sen. Se nyt meni sinne. Okei, nyt on sen verran hiljaista ja rauhallista, että mä voin ottaa potionin. Kyllä säännöt sanovat sen. Potion minor healing. Mä otan molemmat. Mä kuulin, että olisi osunut nuoli johonkin lähelle. Jos täältä nyt tulee 3 sutta taas, niin mulla ei mitään jakoa niitä vastaan. Voisikohan ruveta talousia palvomaan mun mielestä. Siis te ootte mitä helvettiä? Okei, mä teen aika hyvää damankia tällaisen perusbandiittiin, mutta ongelma on siinä, että me tarvitaan niitä nuolia nyt. Minkä takia chatti ei muistuttanut mua tuosta nuolia, kun oot kaupungissa? Koska mähän sanoin, että muistuttakaa mä. Ei vittu, sillä on iso miekka. Mitä täällä tapahtuu? Kuka sä oot? Ei oo mitään järkeä tässä. Jumalauta, tää on kyllä turhauttavaa ja perseestä kultaa niinku. Nipsulla kans tervehdys. Mitä? Anteeksi, mulla meni ohi. Mulla meni ohi. Taistelun tiimellyksessä. Kierretään täältä tää koko kakka. En mä rupea tonne menemään ollenkaan. Hirveitä tilaa. Et lähde nyt riehumaan sinne. Mennään nyt vaan tästä nopeata ja jatketaan matkaa. Jatka matkaa sinne. Joo, tässä tulee tosi pitkä tuskainen matka kyllä. Tuntuu, että kaikki mitä tämän pelin kanssa tekee, niin se on tuskaista ja pitkää. Voi vittu, siellä ku karhu sitten. Ja siellä on toinen karhu kans. Mihin nyt se meni se? Olisiko mä pitänyt vaan antaa se miidi sille tyypille ja olla sille, että fuck it. Ja nyt me ollaan väsyneitä ja kyllä tää on ihan hirveä tilanne. Horfrostille kans oikein mukava iltaa. Tervetuloa farssien pariin.
käsittämätön tilanne. Musta tuntuu, että me ei voida voittaa tätä videopeliä mitenkään. Mä oikeesti odotan. Se taisi nähdä mut. Jep. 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 Go. Run. Niin sä et voi. Onneksi karhut on sinänsä, ne on passiivisia eläimiä. Ne ei hyökkäile niitä uhkailla. Ja siellä on susi. Voi vittu, tää on kyllä välillä. Tää on niin sanottu työmaa tää videopeli. Mä otan ton luolan tosta kartalle. Oliko siellä joku vai näinkö mä omien? Siellä on joku lippu ainakin. Ja siellä mun mielestä siellä lipulla istuu ehkä joku. Onko se karhu vielä mun perässä? Saisinko mä nyt tämän luolan tähän? Joo, siellä istuu joku tuolla huipulla. Eikö istukin? Ei varmasti istu. Kyllä siinä joku istuu. Mikä helvetti tuo on? Siis niinku oikeesti mikä tuo on? Ei tuo miltä ihmiseltä näytä kuitenkaan. Siis kyllä näyttää tuolta apinalta, kellä on kultapussi sen perässä. Boulderfalk, hei. Se oli velho. Se ei onneksi ole nähnyt mua. Se karhu on meidän perässä. Mä en tiedä, missä Jenassa on tällä hetkellä, jonka nimenkin mä unohdin jo täysin. Sitä on oikeasti vihaa mua, kun mä en muista sen nimeä ikinä. Tää on aivan hirveä tilanne. Velhoa haukut apinaksi, nyt se suuttuu. Lähdä äkkiä pois, niin se ei kerkeä tekee meille mitään. Okei, missä se karhu? Se karhu on vissiin, se on tuolla, se riehuu Jena ja Nessan kanssa. Ei... Voi jumalauta, siellä se huitoo menemään sitä, reppu vaan hui. Se saa jäädä sinne, koska mä en oikeesti mä voi tulla karhulle mitään. Niin, velho olikin apina, kaapu se yllä. Otan tohon tallennuksen. Siis julmustia pitää kyllä ostaa, sehän on ihan törkeä hyvä. Eli siis... Bosk-mustia, eli siis Celebration-mustia. Mä edelleen tykkään, että se on täysin samaa juomaa niin kuin vuodesta toiseen, mutta ne vaan vaihtaa sen nimen siinä aina. Ja etiketti. Eli Redwater Lookout. Niin, tää oli hei! Battle of the Red Mountain, tää kertoo Morrowindista mun mielestä. Täällähän on... Tää on tää skuumadeni. Enkä mä voi mennä tänne myymään niitä mun skuumat. Tiedätkö, mennään huslaan tänne? Joo. Siis joo, julmusti. Eihän se on... Kato. Tervetuloa takaisin mukaan. Esim. Just joku limsahan on niinku tosi paljon parempaa tavallaan niinku juomana, mut sit niinku tietyissä tilanteissa kyllä, tällaisen juhlan aikaa, niin kyllä mun mielestä julmusti on vaan niinku... Kyllä se on must. Hold it. If you're going downstairs... You keep your weapons to yourself. Eikö tääkin ollu joku hei? Joku vampyyri juttu. And behave yourself. Vähän sama kuin niissä alkoi myymään omia juomia. Totta joo. Mut ei se haittaa. Lyökö mä tänne? Eikö mä stiilaan? Ei. Stiilaan. Mä otan tohon tallennuksen. Okei. Mut meillä on kuitenkin meidän aseet mukaan. Joo. Nämähän on vampyyrijuttui kans. Joka vuosi varmaan juonut ja maistanut julmusti, mutta en muista yhtään, miltä se maistuu. Se on vähän sellainen ylihapokas tavalla. Mut mitä jos mä myyn teille? Joo. Kato, tämähän on tää hyvä deal. Sillä on 300 vaan kulta. Mut mä myyn sille, kato, omat skuumani täältä. Paljon yksi kuuma maksaa? Mulla on tullut postipaketti. Toinenkin postipaketti, hä? Dawnguardin main questi? Ei varmasti oo. voi vaan haastaa heti. Mutta siis kun me Rohandirilla me saatiin joku tehtävä, että meidän piti tulla tänne ja...
silloin kun me pelattiin. Vai saatiinko me tehtävä? Tänne me tultiin joka tapauksessa ja... Vampyyrien puolella. Aivan. Okei. Skoom. Eihän tää maksa mitään. Tää on tosi huono. Mut mä myyn ne silti sinne, koska mä oon... Mä oon kuitenkin... Niin. Ja ingredients. Moon sugarst. 19. Minkä takia moon sugari on kalliimpaa kuin skoom? Mä en tiedä, miten tota noin, tonne huumausaine juttu toimii, että onko se alku tai lähde. Fine. Suit yourself. Niin sanottu lähdetuote. Onko se kalliimpaa, onko se jalostettu tuote? Siis tois tosi huikea moni kyllä. Vois käydä Kaijus Kosaiduksellekin myymässä vähän moon sugaria. Saatana nistipappa. Ilman paitaa siellä vetelee vaan kuusokeria sängyn alla. Jatketaan me meidän matkaan, mutta tohon tallennuksen. Aamupäivästä alkossa ostin 2 pulloa viinaa. Hiukset sekaisin ja likaset työvaatteet, niin hyvän kuvan annan firmasta. Kyllä heti siellä kuule. Kaikki kattoja yksi yhteen silleen, että jaha. Ton firman työntekijä ja tiistaina hakemassa viinaa. Voi saatana. Mietin kanssa, että vois jonkun... Mä en terästetty glögei. Mä en oo yhtäkään... Yhtäkään hyvää terästetty glögei. Alkoholipitoista glögei ei oo koskaan maistanut. Mutta ehkä jonkun viinipullo vois melkein jouluksi. Jouluksi käydä ostamassa kans. Tai sit Kurosen Sami omaa viiniä kattovan Temptation Islandia jouluaattona. Ai että. Kyllähän se olisi jotain. Kyllähän se olisi jotain. Lintu vihaa tonttulakkeja. Hyökkää kimppuun, jos on semmonen, pistää päähän ja koittaa tappaa se. Ootsä miettinyt, että ehkä sun lintu on näsä? Amatööri tonttuja. Se vaan haluu tappaa kaikki tontut. Tykkään, että keisari luottaa Kaijuksen kaltaisiin narkkareihin. Tärkeissä Super Secret Lakoluteet, jep. Siellä on kyllä paijaton papparainen, vaan vetelee moon sugaria ja avainhenkilönä kaikissa niiden suunnitelmissa. Juu. Mua aina huolettaisi, kun NPC juoksee mua kohti jossain. Se aina kertoo jostain tosi pahasta, mutta... Mikähän meistä tää? Sarethi Farm Discovered, ja mun mielestä aina Morrowind, Skyrimissä on parasta aina, kun löytää tällaisia yksittäisiä farmeja. Mä tiedän, harvemmin näistä taitaa olla ehkä mitään sellaista tehtävän poikasta tai mitään sen isompaa, mutta näitä on kiva spottaa. This place is boring. Nothing but the same thing every day. Mitä sä juokset täällä? Sä näyttää, että se on soke. Harmailla silmillä ravaa ympäriinsä. It's so goddamn boring. Ei mene Sarethi-farmaa. Okei, nyt mä juttelen jollekin Sarethille. Mihin sinä? Tässä oli äsken joku, siellä on joku toinen. Niin en tiedä, joo, en oo itekään niinku terästänyt koskaan. Ja sit mitä on juonut, niin ne on ollut just niinku jotain alkoomia. Alkoholipitoisia. Glögejä, ne on ollut ihan helvetin pahanmakuisia. Tämä en ite tykkää. There's a lot of Nurnroot around here. Actually, I'm growing it if you hadn't noticed. Ai jaa. I'm the only person alive that can cultivate Nurnroot from a seed to a fully grown plant. Joulupäivän striimisuunnitelma. En sen tarkempaa. Mä varmaan aattona kyllä ainakin striimaisin. Striimaisin ja mahdollisesti ehkä joulupäivänä. En tiedä yhtään. En tiedä yhtään vielä. Kapike tulee kans tervehdys, ei. Mut joo, kyllä joulusta. Mä uskon, että iltaa varmaan sitten raitettua vaan tuolla. Iltaan rauhoittuu, mutta... I haven't seen him in many years. I wonder what became of him. Siis anteeksi, mikä... I have potatoes to sell. You seem quite exhausted. Is it that obvious? I've got my hands full here. Between the farm chores, cultivating my supply of Nurnroot, and keeping a tight rein on my sister... Pääsin laittamaan hevoselle armorin päälle. Kaikki haluaa vaan tappaa sitä. Kuo Dragonborn, niin se on kyllä joo. Horse Armor DLC. I could help you if you like. Really? Siis mitä se sanoo? That would be a pleasant change. One of the ingredients I need to cultivate Nurnroot are Jazbay grapes.
The acidic content of the juice is perfect for the soil. I need 20 of them for my current crop. Good luck finding those Jazz Bay grapes. Jazz Bayta. Mut hei, tiedät sä, mulla on perunoita myytävillä. Random. Honest pay for honest work. Se on just näin, mä oon täysin samaa mieltä. 13 perunaa, sä 13 perunaa pois. Does your sister cause you a lot of trouble? Se on varmaan aika juoksee tää. Tää on se aika vapaana täällä meneen. If we were still living at my alchemy shop in Vivek City, Vivek mainittu. Under the canals all day. But around here, there's a tremendous amount of work to get done. Viskisieppo, mitä hittoa? Hei sinä suoravirtaaja, todennäköisesti en ehdi mukaan joulustriimiin, joten toivottelen hyvät joulut näin etukäteen. Ostappa kuule itsellesi pullo hyvää viskiä kiitokseksi kuluneesta vuodesta. M3RQPUKKI. Siellä on iso kiitos, 60 euroa, mitä helvettiä. Mä otan taas tollasen. Me edelleen tarvitaan, kun sanon. Kiitoksia hei paljon. Oikein hyvää, hyvää alustavaa joulua sinne myös. Herranjestas. En laita viinaa glögiin ollenkaan. Jonkun viskipullon voisi. Te puhuitte siitä, mä oon taas unohtanut, mikä se oli se nimi. Se nimi siihen yhteen hyvään viskiin. Siis mun mielestä täällä on kans jo oma ääni, uusi ääni, uniikki ääni. Liittyykö tuo johon? Nyt vittu lopeta se juokseminen täällä. Stop it. I wish I could head to one of the capital cities. Maybe even back to Mournhold. Tää on taas tuttu ääni. One day I hope to become a painter. But at this rate it looks like it's never going to happen. Laprokita Glenfitchia. Ei voi antaa tosi vaihtoehto, se pitää olla ainoastaan yksi. Se on helppo. Rift Guardi, mä en sulle puhu kuitenkin, mä otan Bountya jossain. Sieppu, iso kiitos kyllä. Herranjestas. Suosittelen muistaakseni Marlin mustikaglögiä siihen vähän omaa terää. Mustikaglögiä. Täällä taisi olla Nörnruutia käyssä. Niin, no siis joo tää. Mäkö saan ottaa näitä? Niin, siis sehän sanoo, että se viljelee Nörnruut. Okei, ehkä mä en tuu poimimaan niitä, vaikka siinä oli harvest, mutta siitä huolimatta sä kovalla työllä oot niitä kasvattanut siellä. Laproekki, se on tosi savuna, mistä, okei, eli se voisi olla ehkä sellainen, koska mä tykkään savusista kyllä. Tykkään tosi paljon savusista. The smokier the better. Mitähän täältä löytyy? Se olisi kokkauspiste. Pitäisikö me mennä vähän kokkailemaan? Meidän pitäisi mennä nukkumaan, koska meillä on tosi tired. Täällä oli kettu nukkumassa. Mitä onko tää sun? Se katosi johonkin. All of this just works. Oh my god. Coin burs. Mikä mies te olette? Otan tähän tallennuksen, mun jännittää. Top tier viske. Kyllä melkein joutuu laittaa joulun kunniaksi, ehkä itselle ottaa vähän kuule joululahjaa sieltä ja joku hyvä whiskey. Salt bar, nice. Potato toast. Hyvää bisnestä ryöstää täältä sinä kun oot. Go to the island near the edge of lake. Look for where a great tree once stood. That is where I buried it. Okei. Okay. Älä ota pot. Eikö mä voi tehdä... Oho. Ei se ollutkaan ruokapiste. Meidän pitäisi edelleen... Hei, meidän pitäisi ostaa ne leirintävehkeet. Leirintävehkeet. Kato, siellä on kaksi. Onko nää ystävällisiä? Onko Skyrimissä kukaan ystävällinen? Niin, leiriytymisvehkeet. Niin me voitais sitten laittaa telttaa pystyyn ja nuotiota ja ruveta kokkailemaan ja kaikkea sen sellaista. Small sack, se oli vaan kärötteen. Ai että on kyllä. Mitäs te... Okei. Okay. Se oli sellainen. Se oli sit sellainen juttu. Sä oot jumissa siellä. Treasure Hunter. Oot sä varma, että sä haluat lähteä tähän? Kyllä se vissiin halus lähteä siihen jo.
Kyllä se halusi lähteä siihen, kyllä kyllä. Mut hyvä tietää, että ne on vihollisia. Saako alkosta tässä hyvää viskiä? Olen legit elämäni aikana kerran juonut viskiä, joka oli oikeasti hyvää, niin kuin ne kaikki maut oli just tasan ennen ja jälkeen. Ei niinku Jack Danielsta tosi pistävä tullas. Taisi olla 20 vee kypsytetty. Kyllä mä uskon alkosta saa hyviä, ja oma viskimaku nyt ei ole missään nimessä mitenkään harjaantunut, että se on aika sellaisia perusjuttuja, mutta ihan tuollaiset parinkympin pullot, Red Label esimerkiksi, Valkerin Johnny, niin mun mielestä se on oikein hyvä sellainen perusviski. Sivas Regalia sieltä löytyy, mikä mun mielestä on tosi hyvä viski kansia. Mutta joo, ei ole siis hirveän paljon kokemusta, ei ole hirveän harjaantunut viskimaku, mutta sellaisia helppojuotavia. Sä oot edes. On mun ehkä on. Nyt mulla seisoo silmät päässä. Mikä se kuolee? Nice, hyvä. Mut loppu nuole. Älä! Just näin. Mä hoidan tän blokkipuolen. Just näin. Okei, niin mä lyön kans. Sori. Tää veren määrää, tää on ihan naurettava siikakkaa. Ees Mel Gibson ei Passion of the Christis vuodattanut näin paljon mitä tässä. I need your blue boots and clothes and motorcycle. Me hoidettiin ne. Nyt mennään kattoo mitä siellä on siellä kannossa. Vanhat viskit on tosi hyviä, mutta ne on sit kyllä kalliita tavallisen maistelun. Jep, joo. Se on just näin kyllä. Edelleen, siis mulla on jonain päivänä, mä en yhtään taas, kuinka... Oho. Minkä vuotista se on 26 kultaa, for reals? Tääkö oli se treasure? 26 kultaa. Minkä vuotista se perussivas regali on? Koska eikö siitä löytynyt se joku parikymppinen sitten, mikä oli tosi, tosi paljon kalliimpi? 12 vuotta. Onko se 28 vai mitä sitten se on se vanhempi vai onko se vaan 20? Koska se on mulla sellainen, se 12-vuotinen mun mielestä on, se on hyvää, niin mä haluaisin koittaa sitä vanhempaa, mitä myös niin kuin alkosta saa, mutta kun se taitaa olla mun mielestä joku parin sadan pullo. Huikee oli kyllä. 28 kultaa. Suuren aarteen tänne kaivoin. Täällä on varmaan jotain mormoneja hyökkää kimppuun täältä. Eikö näissä yleensä jotain nekromansereja tai luurankoja? Nilheim discovered. Eikö se ole yksi niistä afterlife-mestoista? Norski mytologias. Eikö se ole Niflheim? Eikä Nilheim? Oho. Tämä nälkä pitää syödä jotain. Vi måste äta. Cooked goldfish. Ja ota pokfish. Skyrimissä joku haluaa tappaa sut, tai sitä, sit sä oot niille velkaa, tai sit ne haluaa hakata sut, tai sit ne vaan tulee päälle. Tässä, joo, kyllähän silleen, niin kuin silloin tällöin löytyy noita friendly NPC:tä myös täältä maailmasta, mutta on se vähän sen perus oletus kyllä hyvä pitää, että jos joku tulee jossain vastaan, se todennäköisesti haluaa sut hengeltä. Speak, elf. Need something? Paitsi sit tulee random guard, joka näytti joltain Falmerilta. Eiku. Mitä ne on? Force. Ja se olikin friendly NPC, just kun pääs sanomasta. Lesser Solkin. Ketä tää on? Säkin oot vaan guard. Yeah. Voinko mä nukkua teidän sängyssä? Olipa. Ai. Milfheim, nooo. Yeah. Noo. Mitä nää on? Nää ei ole mitään dialogia eikä mitään. Ja sit näitä voi ottaa tästä vaan. Kova kyllä. Empty. Pakko oli katto kuitenkin. Sanotaan tän coinpursen. Draugr of Regenerate. Ihan sellainen. En ole tuota. Orkish vaaraakse. Otetaan nyt kunnon unet.
Me nyt lähdetään yötä vasten taas seikkailemaan sitten, mutta me ollaan niin kauan oltu väsyneet. Kuulostaa taivaalliselta Milfeimiin päästä. Kalleen tuote, mitä alku verkkokaupasta. Saa on vaivaset 13 849 €. Macallan Red Collection 40 years old single malt. Pitäis meidän Donate-kouli pistää siihen pysty. Vuosihommat on vaan viskeissä, että on ollut tynnyrissä sen 12 vuotta. Pullotusikä. Mua ite kans, mä oon tosi pihalla noista. Mä vaan tykkään hörppiä silloin tällöin. Silloin tällöin, mut muuten vähän niinku pihalla. Ja stamina hungeri. Nostaako kaikki ei enää? Mä nostan. Okay. Well fed. Sitten taas. Lanternia päälle, kun ollaan pimeässä liikkeessä. Mikään porukka nää sitten on? Ai. Aivan se. Jatketaan sinne, mihin me oltiin menossakin. Mihin oltiin menossakin. Siis mun täytyy sanoa, että Skyrim on todella mukava pelata. Kaiken tämän niin kuin, taistelun ja kuolemisen ja tuskailun jälkeen, mutta mä nyt otan tällaisen verrokin, että justiin tätä on striimeissä tosi kiva pelata versus sitten esim. Pelailussa. Koska jos tekee ihan pelailua, niin jotenkin tuntuu, että joutuu ehkä enempi keskittymään siihen, että homma etenisi johonkin. Mutta tällä striimissä on mun mielestä hirveän kiva vaan niin kuin seikkailla ja tutkia ja kohdata asioita ja nauraa kaikille epäoleelliselle. Kumpi näistä muuten, että mä lähden väärään? Mä lähden seuraan tota. Jep, okei. Okay. Tota noin. Se kun Anniversary Edition ei aukea, lähetä Tedille postikortin seuraavaksi peliä, että ihan toimi. Hei, tiedät sä, että all of this just works. Niin. Se on nyt sun päässä jotain. Sun päässä jotain vikaa. Koska Teddy teki tämän täysin toimivaksi kokonaisuudeksi. Juoksinko mä just ympärää? Jep, mä juoksin just ympärää, okei. Okay. That's cool. Mä hetken seurasin vissiin väärää kompanssia. Nukkumaan painottako silmäluomi painaa? Siis mulla kans sama. Mut pakko painaa takaisin hetken aikaa. Kiitoksia Sieppo, että olit mukana ja iso kiitos lahjoituksesta, avokätisestä lahjoituksesta. Ja mikäli ei kerätä näkemään tässä ennen joulua, niin oikein hyvät ja rauhaiset joulut sinne. Toivottavasti pukki tuo paljon videopelejä. Mä tykkään aina, että kukaan meistä ei koskaan kasva niin vanhaksi, ettei halua videopelejä pukin konttiin. Niin. Tuntuu tosi tyhmältä, että siis perjantaina on joulu. Mulla ei yhtään sellaista niinku... Jotenkin vaan niin äkkiä meni tää joulukuu kans tässä, että tuntuu hirveän absurdilta, että se on yhtäkkiä joulu. Ja mä oon vähän sellainen niin kun, ei vittu, sillä on karhu. Me mennään tänne. Mä oon samaan aikaan pikkasen fiiliksissä tosta, että saa joulun viettää itekseen, mut sit totta kai samaan aikaan se myös vähän silleen niin kuin kuumottelee, niin kuin, että miltä se sitten oikeasti tuntuu. Iskee realiteetti vasten kasvoi. Hei, se tappelee siellä. Mennään auttamaan tätä herrasmiestä. Kuka se on? Onko molempien nimi Bear? Ei varmasti. Hyvä. Reitty eihys. Koska tässä me kuitenkin saadaan sitä kokemusta koko ajan. Anteeks, mitä sä teet? Sä... Jotain, että sä oot vihreä. Sä oksennat jotain, mitä helvettiä tuo tekee? Oho, nyt mä löin vahingossa jenassa. Kuka sä oot? Afflicted refugee, mitä nää on? Mitä tarkoittaa afflicted? Kissa, hei! Hei, pieni hetki, perve.
Eihän siellä mitään olla, mutta löysin samalla tekosyyn itselleni hakea jääkaapista kylmää suklaata. Onpa hyvä. Pukille toivomusta, jos Ghost of Tsushima PS5-versio tulisi. Ai että, toivottavasti tulee. Auton katsastus tässä kuussa ja rahathan meni siihen. Eipä täälläkään pahemmin joululta tunnu, mutta on paha auto. Tuo on kyllä, siis mulla itellä sattuu kans. Just tähän alkuvuoteen tai sitten, loppuvuoteen tai alkuvuoteen. Se on tässä välissä justiin. Katsastus. Ja kyllähän se tympii, kun joulu kuitenkin on vähän sellainen, että sitä rahaa tuntuu menevän. Ja sitten vielä kun katsastus päälle ja sitten taas kun saappi alkaa olla siinä iässä kyllä, että ei aina ekalla mene. Ja on sitten eka huollot ja sitten lisäkustannukset ja kaikki. Että kyllä se auto on vaan sellainen rahareike, ei sitten mihinkään pääse. Kiva omistaa kyllä joo. Tuskastunut, stressaantunut. Okei, kiitos. Meni pähkinä murrui kurkku. Hirveä tilan. Aika vierähtää tälleen. Heräsin 8:00 tänään. Se oli aamiaista. Sitten yhtäkkiä mennyt lähes 12 tuntia silleen, että okei, voisi syödä taas jotain. Eihän tässä oli vaan susi. Nice. Onko täällä jotain lisää? Ei oo mitään. Nothing in here, mut joo kyllä ne on vilisee nuo päivät. Vilisee nuo päivät kyllä. Pelottavasti. Hyvä, just noin. Hei, kuulin sut. Mitä tuo tekee tuo, kun se muuttuu tolleen vihreäksi? Mikä se juttu on? Koska tuo vaikuttaa aika mystiseltä. En muista ainakaan itse, että olisi aikaisemmin nähnyt tollaista random refugee-kaveri, joka vaan niinku muuttuu vihreäksi. Mikä on paras pähkinälautu, miksi on pistaas? Mä en tiedä kyllä. Pistaas on tosi hyviä. Mä otan ton. Mä tykkään kyllä aika lailla kaikista pähkinöistä. Näistä pähkinäsekoitukset on hyviä. Onko manteli pähkinä? Kuuluuko se pähkinä? Oi vittu, täällä on näitä karhuja paljon. Honeystrand Cave, eli täällähän pakko olla joku karhu, koska honey. Chatti, mennäänkö käymään? Joo, täällä on ambiespesiä kanssa. Oh my god. Kylmä suklaa parasta. Joo. Tää on joku tehtävä, mä muistan tän, tää on joku tehtävä. Auton kanssa paha, että rahaa se menee enemmän, mutta helppo kulkea. Julkisilla säästää aika ei taas niinkään. Joo, se on sellainen. Siis varsinkin jos vähänkään isommassa kaupungissa asuu, missä julkiset toimii, niin. Oh shit, oh shit. Oh shit. Yes, okay. Nyt. Onhan tää nyt aika tuskasta. Tää tekeminen tässä. Tätä kyytisellä pitäisi olla takajalat leikattu pois. Sehän on tullut huiteltu. Come on. Mua nähdi kyllä kasvaa. Kattokaa, sekin on ihan yltäpäältä veressä. Älytön tilanne. Bear gloves. Kuka syö karhun käpäliä? Bear peltti. Se alkaa olla sille semi rahaa jo. Se voisi ottaa mukaan. Ihan veressä sekin.
jatketaan matkaa. Nyt ilmeisestikin ei tonne päin, vaan tonne päin. Se on tuo. Tuo. Niin isommassa kaupungissa mun mielestä julkiset toimii tosi hyvin, jos on silleen, että pitää käydä silloin tällöin siellä täällä. Niin julkin on ihan 5/5. Mut sit mä kyllä tykkään siitä, että on oma auto, jos tulee tarvetta lähteä jonnekin pidemmälle tai haluaa jotain... No, hakee jotain isompaa jostain esimerkiksi. Niin on sitten kiva, että on se oma auto, ettei tarvi minnekään julkisen roudata sitten hirveästi, että siellä olisi kalastusta. Mut joo, se on vähän. Mut kallistahan se on ylläpitää auto. Manteli on tosi hyvä, joo. Skyrim on kyllä mahtava peli. On ollut mun elämässä jo monta vuotta, vielä kyllä vähän syvältä. Siis tää on tällainen... Tätä aina tulee vähän kritisoitua, mutta onhan tää nyt siis ihan helvetin loistava peli. Eihän tästä mihinkään pääse. Missä mä voin kalastaa? Voi ei, se on Nernroot. Enkä mä tässä voi. Pitää olla se sellainen kalakori jossain. Mä menen hankin ton Nernrootin tuolla. Se kalakori, niin sä kun klikkaa, niin pääsee kalastelemaan. Jotain tallennus. Blindi läpipello. Siis monelta osalta kyllä, koska edelleen mä koen, että Skyrimissä on hirveästi asioita, mitä mä en ole koskaan nähnyt tai kokenut. Niin, sellainen puoli blindi. Puoli blindi. Sanoisin paljon kanssa tervehdys. Oikein mukavaa tiistaita. Itelläkään on joulumieltä ja lahjojen ruoanostelu mielellä, kun kissahoito on mennyt 800€. Tää varmuuden vuoksi säästää saman määrä, jos neurologille pitää viedä. Se on joo kyllä kans valitettava. Onko siellä yhtään vieläkään tullut niinku mitään selkeyttä, että mistä voisi johtua tuo hänen oireiluunsa? Mut joo, ne on eläinlääkärit kyllä, ne on hirveän hintavia. Hirveän hintavia, mut sit kans itellä kun on se, että tuollainen karvakasa kun tuohon otettu, niin kyllä se sitten loppuun asti hoidetaan. Voitko nousta, Wilhelmi, ylös? If I were you, I'd keep away from the barrow on the east side of town. It's haunted. Okei. Okay. Hai, Rotkar. Eniköön tell me. Niin, oliko me tää? Onko... Tää on tässä Rotkarin juurella. Vissiä. Biomutantti vähän liian lastenpeli kuitenkin. Noista tehtävien teosta oikein saa sellaista tyydytystä, vaikka ei kiva. Voi jeetterä sua. Voi jeetterä sua. Mua on paattu. There ain't much more to tell. They're haunted. You should stay away. Rupes tekemään suklaata lisää. Sun täytyy jättää päästä pois sellaista suorittamisesta. Sellainen pelaaminen ei ole suorittamista, vaan se on fiilistely. Voi saada Eurosportilta sähköpostia. Kuka saa Eurosportilta sähköpostia? Mut joo, en kyllä sit taas epäile yhtään, etteikö biomutantti voisi olla sellainen. Ei mua itseä kanssa oikein biomutanttina postele, mutta... I could investigate for you. If you think there's anything you can do, be my guest. Ghostbusters. I have delivery from Romulyn. All right, pipe down. You want the whole blessed place to hear you? Sorry. The arrangement called for a trade. I hope you'll find this suitable. Nämä saan. Kopperan on yksi sirkletti Blackbird. Aha. Ei nyt ollut hirveä vörtti, mutta... Mieluummin se flawless ametysti, koska me oltaisiin sitä tarvittu kyllä. Has anyone ever explored the barrow? About a year or two ago, some fella named Windelius came through. Said he was some kind of a treasure hunter. Treasure hunter. I warned him not to go in there, just like I warned you. The very next night, we heard screams from the barrow, and that was it. Damn. We never saw him again. Damn. Pitääkö mä mennä tutkimaan sitä? Itellä auto lahoamassa, vetoakseli tärrä ja uusi osa maksaa 800€, koska ei saa kuin marmoridiskiltä. Lisäksi jakopää oli yksi ajankohtaan. Kai se vielä kestää kuitenkin kestänyt kesästä asti tärissä.
Joo, se on kyllä... Itse on siinä määrin ollut onnekas, että Saappiin ei ole tullut mitään oikeasti niin kuin isompaa remppaa. Isompaa remppaa. Mutta joo, kyllähän ne on. Kyllähän ne on aina tuollaisia rahareikiä. Ei siitä mihinkään pääse. Mihinkään pääse, kyllä. Sormeen sen päälle, että mikä Skyrimissä on niin erinomaista, kun ajattelee, että questit on pääasiassa ja kummosia, taistelusysteemi parhaalla ok, mutta dikkaahan saatan koko pelissä. Siis tuo mulla samaa, ja se on just se, mitä mä aina... Oho. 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 Mitä rupes nykiin näin? Mä rupes kone huutaa yhtäkkiä saatanasti, ja sitten tää peli rupes nykiin. Oh my god. Niin, justiin se, että... Että itekin aina sitä... Niinku tuo esille näissä aina, kun mä kritisoin Skyrimia. Niin just tuo, että jos sä oikeesti listaat niitä asioita, sellaisia pelillisiä asioita tässä, niin ei tässä valitettavasti niinku hirveen paljon silleen niitä ns. Hyviä juttuja. Mut sit joku tässä vaan on niinku, että... Mä haluan katsoa tuon. Joku tässä on, että niinku napostelee tosi isosti kyllä. Sitähän maailma on ihan huikea. Siitä ei pääse mihinkään. Siitä mä tykkään tosi paljon. Ja hyviä yksittäisiä questeja kyllä siellä täällä. Sieltä täällä löytyy. Musta tuntuu, että tääkään ei välttämättä ole kyllä sellainen tehtävä, missä me nyt yhtäkkiä ruvettais. Näinpä. Ja kun on ekstra pimeätä vielä, niin otetaan vielä torchi käteen. Tiedätkö, kunnon tällaista larppausmeininkiä. Mut pikkasen modeja kylkeen, niin kyllä tästä oikein hyvän Game of the Yearin saa vielä tänäkin vuonna. Näissä ei ole mitään. Jos tais Morrowind, niin tuolla takana olisi pelin parhaat heavy gauntletit. Mut ei tainnut olla Morrowind. Mä sanon aina joka kerta, koska se on ainut. Legendari, minkä muista. Ei kyllä muista aika hyvinkin juttu. Mennään käymään, katsoa mikä juttu. Viime lääkäri on sanoi ja totesi tietämyksestä loppuun kehottaa hakeutumaan neurologitietovelos kipulääkeen vaikuttaa. Joo, tästä mä muistan kanssa, että oli vähän puhetta, että koittaisi hakea toista diagnoosia, että jos siellä joku jolla olisi vähän tutumpi. Koska se on ihan ymmärrettävää, että ei jokainen lääkäri kuitenkaan ole ihan kaikkea kohdannut. Ei, niin se voi olla ihan hyväkin käy kurkkaamassa vähän, mitä toinen. Kiitos tiedosta. En ota mitään kympin soul gemiä kyllä. Mutta toivottavasti, kun se just on vaan se, että kun sais se jonkun selkeän diagnoosin, ettei mene siihen arvauspeliksi sitten koko ajan, että oisko se tää ja oisko tää ja koitetaanpa tätä. Vyntelius, what the? Leave. What the? Leave. Se vaan käveli leave. Pois. Onko nää draugeja, mikä herää? Ei taida mun mielestä olla. Ei näytä heräävilta draugeilta. Leave this place. Leave. Mennään tähän järkyttävällä ilman modea. Sattuu sieluun kautta. Siis mitä? Me pelataan vanillaa. Eihän meillä ole mitään visuaalisia modeja. Climates of Tamriel, mikä vähän säätä muuttaa. Mutta edelleen. Mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Ihan hyvältä näyttää. Ei mitään hätää kuulu. Ages of Man. Illusion. It was a perfect illusion. Potion of Healing. Ihan hyvän näköinen videopeli, ei mitään hätää kuulkaas. Nyt! Mitä? Mistä ne ampu? Huomasit, että siinä oli ansa. Hermukalla on hyvää iltaa. Laittomalla hommalla kanssa oikein hyvää iltaa. Joo, siis atmosfääri toimii kyllä mun mielestä. What the? Mitä? What the fuck? Pär. What the? Se sano what the? Kato näin. Puzzle ratkaistu.
kuin puolivahingossa. Sellainen auto, mikä kestää niin kauan, kunnes maailmasta loppuu öljy. 91 vuosima oli Volvo 940, pakoputki ei joutunut korjaa osittain vaihtaa sekä muita kuluvia osia. Jos apissa kanssa on se, että se on niin kuluvia osia toki. Toki, ja kyllä se tälläkin hetkellä kolisee ja rämisee siihen malliin, että siellä varmasti on jotain puslaa tai koiranluuta tai vastaavaa mennyt. Mutta katsastushan sen sitten kertoo, sinne vaan jaksaisi. Hei! Varo, siinä on ansalaatta. But what is the trap? Ho! Nice. Älä, varo. Siinä on. Se melkein tapatit mut! Se ei ollut sun ansa, vaan se oli mun ansa. Okei, tässä on adepti, mä triggeroin ton. Mun mielestä tähän pitäisi saada kyllä joku toinen mekanismi. Tuntuu typerältä, että mun pitää katkaista naru ja sekin on tällainen lockpick. Ihan typerältä. Steel Warhammer. Ei ollut mitään. Siis sammuko mun suihtu? Nähtävästi. Okei. Okay. Onko mulla toista? Ei. It's nothing. Oho. Kävelinkö mä kuva, oliks se vaan... Okei, nyt täytyy olla varovainen täällä, kun mennään. Tää vaikuttaa aika mielenkiintoiselta jutulta kyllä. Oma peli, kun ei oo modeja. Tää sun peli näyttää. Mutta kun ei mulla ei mitään visuaalisia modeja tässä. Kuule moikkelista. Mulla ei mitään visuaalisia modeja. Mitään, mikä vaihtaisi pelin grafiikkaa. Niin ihan sama peli tää on. Ainoastaan se, että jos Special Edition, niin sehän lisäs muun muassa niin kuin God Raceit, eli ne jumalsäteet, eli aurinkosäteet, mutta eihän se visuaalisesti mitenkään muuta. Ei voi kummitus mennä nukkumaan. Mikä juttu tää on? Se on vihollinen yhtä. Sä saat mennä aikana. Juu. Yrendius. Ei mitään damagea taas tähän. Nyt oikeesti pysy hengissä niin kauan, että mä pääsen. Koska jos tuo herää meitä vastaan, tai mua vastaan, mua on kuseessa. Okei, Jena saa pikkasen edellä kyllä heltissä, se on hyvä. Ei se hiila itseänsä, huijari! Me ollaan edelleen pikkasen edelläpäin heltissä. Joo, hyvä horjautus sieltä. Hyvä jes, ja sit se rupee luovuttaa. Ja näin, me puukotetaan kummitusta kylkeen. Just like we do. Näin. 16 times the detail. Juurikin näin. 16 kertaa enempi. Filter of the Phantom. Appear Spectral, eli siis tää on ite täällä, kun mä otan ton itelle. Tää on niinku kummitellut muita täällä. Jenassa ei ole mitään kummitusta. Se on hän ollut itse, hän on ollut tuo potioni, mitä hän on juonut. Voit sä väistää mun jumis? What the? Mä tykkään tosta. Saattaa olla mun suosikki follower ikinä. Tervetuloa takaisin. Vanhakoiraoppi jotain uutta tänään. En ole ennen tiennyt, että kebabrullan saa valita lisätäytteitä, jos haluaa. En ole kyllä itekään. Eli voi ottaa vaikka kebabrullan myös kanalla, jos haluaa. Tai jugurttia. Niin, eikö se ole joku se sellainen tzatziki sinne? Toimiiko se kebab? Kai se toimii kebab. Hei, tehdään pikkasen alkemiaa, koska me ollaan kuitenkin Damage Health, Nörnruuttia ja Bettyä. Näin. Restore Magiikas ei kiinnosta juurikaan ketään, mutta mä voisin tehdä niitä ihan vaan sen takia, että me saadaan
Noin. Saadaan pisteitä siihen, niin tehdään sen takia potioneita. Otan tuohon tallennuksen. Ja sit luetaan Vindelius Journal, kammalla. Tunti 5, tässäkin tuli pitkä jakso. Mä luen tän ja sit vaihdetaan jakso. Voi jumalauta. I've set up camp inside the barrow. This has to be the place. According to all my research, the burial chamber should be located here. All I need is some time undisturbed to find the claw. It must be hidden there here somewhere. Had a close call today with that fool Wilhelm. He came close to entering the barrow, but I was able to scare him off by rattling some pottery shards in the back. These people are far too superstitious for their own good. Gives me an idea. After a few failures, I've come up with a mixture that should do the trick. The glow is perfect. I should look exactly like one of the supposed spirits. Spirits the people of Iverstead believe is haunting this barrow. Going to test it out tomorrow. Success! It worked better. All of this just works. Worked better than I could have imagined. All I had to do was wonder about the entrance to the barrow at night and wave my arms about. I had to stop myself from laughing aloud as they ran away. This should keep them at bay while I continue searching for the claw. Almost half a year has passed and no sign of the claw or any clues as to its whereabouts. This is becoming maddening. It has to be here. Can't risk hiring any assistance, so I'll have to continue alone. It isn't here. It can't be here. This isn't right. It must be a people of Iverstead. They must be on to my ruse, and they're toying with me. They want to find the burial chamber on their own and keep the riches for themselves. Why are they tormenting me? Why not just destroy me? Who am I? My head is becoming clouded. I can't remember anything. I have to read my journal to remember my purpose. Am I part of this tomb? Am I meant to guard it? What's becoming of me? They shall not take my treasure. They shall all pay dearly for their crimes. Any who set foot within these walls will taste my wrath, my power. I am the guardian of Shroudheart Barrow. All who oppose me will fall. Itsi teisti. Ehkä mä otan ton journali itsellemme kanssa. Joo, niin se oli meidän tehtäväkin. Ja tähän loppuu meidän tämänkertainen jakso. Ensi kerran mennään kattoon, niin katsotaan löydetäänkö mitään. Jos ei löydetä, niin sitten lähdetään pois täältä. Näin. Kohta puolin takaisin. Nähdään seuraavassa jaksossa.